My name is Taha. I'm from Syria. I'm 16 years old. I left because of the war in Syria, what we have now. And then I go to Turkey, and then I come to Greece. Because I was alone without my family, I make a relocation. My friend, he was in Finland. He told me it's a good country, so I choose it. And Finland said, you come. I visit two women, one a doctor, and one she talked to me like how life in Finland. And it's a difficult language, but we learn it. And then I come to Finland. Meillä on asiakkaat aluksi, kun tämä alkoi vuonna 2016 alussa, niin silloin meillä tuli paljon afganistanilaisia nuoria, jotka tulivat Euroopan läpi maata pitkin. Mutta viimeisen vuoden ajan meillä on tullut Kreikan leiriltä kaikki meidän asiakkaat. Ja suurin osa poikia, vain kolme tyttöä on ollut meillä. Syyriasta, Jemenistä, Eritreasta on tullut sieltä leiriltä. Tähän tuli meille noin 8 kuukautta sitten Kreikasta. Täällä ja kotoutunut todella nopeasti, halusin mennä kouluun, käynyt tosi innokkaasti koulua. Same like my father work. I like to be in the new building because I am good in math. And from 7 years old I was saying to my family I want to be in the new building. And then where happened in Syria that problem, I stopped. And then when I go to Turkey, I study for 1 year and then I stop it again. So I hope to again learn to study here and finish. The Finnish people, first you come to here, you think they are like don't like refugees, but then where you talk and to them, you know they are a good people. But the difficulty here is the rules, because many rules. You have to do it, because after 18 you be alone and you have to know what you do. Lapset ja nuoret tulee meille, niin ne ei ole tullut vaan ohimennen, vaan ne on tullut jäädäkseen. Eli se kotoutuminen tarkoittaa myös sitä, että kotiutuu tänne. Ja on tärkeää tietää suomalaisuudesta ja mitä kaikkea siihen sisältyy, jotta voisi tuntea olonsa kotoisaksi täällä. Mutta toki unohtamatta omia juuriansa kuitenkaan.